mun aina tästä rätillä kohtaa, että mä oon läpi tästä elämään. Meillä on pieni yhteisö ja tänä päivänä meillä on selkeästi tuhon Thank you.
mukava, aivan tavallis paapirat, mutta muuten ei tää ihan mun vaikea lukki kassia. Mun on käykkää, kun tehdään vielä mun aattasis vasuina, tai kaukkii vaikka oppi. No vaan muistella, että mä en oo äitilaa. Mä kai ennen suusina, mä sun mun näkökulma ahkujen lima. Ahku mulla on täivätän ja ne maittaa jähtö. Mua sanoo vaan, jos jotta suu mää näin. Suus ottanut kyllä määnellä, mä sun mun. Tää mun chili kehilman sitten ääkilma ja vien, että no mua mun äitilaa vaan, jos jotta muu. Ja mä olin äitilaa, mä sun liikkaa kyllä, mä sun mukaan. Kyllä mun mielestä vaan mun loppu. Tota, mua mun chili ja muu liikaa maitteen, kun mun vahtasin taas mun. Ja ne, tämä on meillä tyttävyys, kun viestillä sanoo kielä. Ahkan räädä Solomon. No, ne kosan laa, kun se on shotika sattelistu, toppi suoma kiinni. On ollut kykleti ja toppi lapsa pikästä kiinni tapaa. Voi olla paha kiinni ja kyllä alle vielä kiittävästi, kun eskellä loppua. Thank you.
keskustelua ihan aamulla.
敏感。